Tämä Chalet Racel on tällainen kokonainen, että täällä saa, tähän kuuluu siis hiihto-opastus ja ruoka ja kuljetus eri hiihtoalueisiin. Eli tämä on loistava mahdollisuus nähdä muita kuin vain esimerkiksi Val d'Isèren. Niin mahdollisuus on hiihtää La Rosierissa, Les Arcsissa ja Sainte-Foyssa. Eli tähän chaleeseen kuuluu 6 iltana illallinen ja viineineen, eli kaikki ruokajuomat ja kokin loihtima tällainen 4 ruokalajin illallinen, aamupala, iltapäivä, tee ja kuljetus rinteisiin. Ja sitten täällä on majoitus, täällä on 10 makuhuonetta. Ja täällä on joka päivä opastetaan, tai 6 päivän viikossa opastetaan rinteessä. Ja täällä on sauna ja täällä on tällainen oikein kaunis tällainen chalet, niin kuin kuvista näkyy, niin tällainen kaunis ilmapiiri. Ja tämän voi joko buukata siis koko viikoksi tai sitten lyhyiksi ajoiksi. Ja tämä sopii erittäin hyvin yritysvierailuille. Eli me tultiin Benin kanssa tänne 10 vuotta sitten. Päätettiin rakentaa tällainen chalet-yritys tänne. Ja me molemmat ollaan oltu innostuttu laskettelusta ja haluttiin luoda tällainen kaunis alppi, tällainen majoitus, missä on hyvä ruoka. Me ollaan molemmat hyvin kiinnostuneita ruoasta ja viinistä ja laskettelusta. Ja sitten nyt meillä on perhekin asuu täällä, koska täällä on kaunista ja hyvät hiihtomahdollisuudet ja hyvä paikka kasvattaa perhettä ja tälle yritykselle myös. Eli ruoka meillä on ollut aina hyvin lähellä meidän sydäntä Benin kanssa, niin meillä on kokki, joka loihtii tällaisen 4 ruokalajin illallisen ja käyttää paikallisia tuotteita niin paljon kuin mahdollista. Ja viinit ja alkoholi sisältyy tähän hintaan. Ja Ben on hyvin kiinnostunut viineistä ja me ollaan sitten ajettu ympäri Ranskaa, ollaan etsitty sopivia chalet-viinejä ja sitten meillä on myös on mahdollisuus ostaa sitten upgradeata näitä viinejä, jos haluaa sitten jotain vielä erityisempiä. Eli nämä viini ja ruoka on meille hyvin tärkeä ja yritetään aina pitää se hyvä taso niissä. Eli miten me ollaan rakennettu tämä yritys on se, että me opastetaan siis rinteessä, me voidaan järjestää hiihto-opetukset, eli varata hiihtotunnit, me varataan parhaat lounasravintolat teille, eli se on täys koko paketti, mistä me pidetään huolta. Meillä on website, mikä on englanniksi, mutta jos haluaa henkilökohtaisesti puhua mun kanssa suomeksi asioista, niin mulle voi aina soittaa.